No niin, terve kaikki Suomen kansa. Mä halusin tehdä tämmöisen pienen videon tässä, kun mä surffailin taas netissä ja ihmiset on nyt tajuamassa, että tää Elon Musk on niinku feikki kaifari, että sitä on, no katsotaan tämä alku. Quinni on hyvin täällä laittanut. Video game player. Yeah. Paragon board and the build, you're also an innovator there. Yeah, I played a lot of video games. Eli Elon Musk siis hypettää itseänsä tosi hyväksi pelien pelaajaksi. Kattokaa se ilmeitä ja kattokaa. You think about like StarCraft, any game where a lot of people are Yeah. playing. To rise to the top, you have to be exceptional, period, as a Yeah. human being. Yeah. There has to be something exceptional about you. Yeah. Are you in the top 20 in the world or Yeah. top 20 wow, in Diablo? Yeah. Shooting rockets into space, making e-vehicles, starting a new department of the government. I actually let myself think maybe he actually is an alien because there's just no way, unless he's paying people to do it for him. Joo. Mutta tämä video, Quinnin video tästä Elon Muskista, kuinka se pelaa. Ja itse myös pelaajana tiedän, ja olen Path of Exilea pelannut, niin Elon Musk pelaa sitä niin kuin mummo. Ja se siirtelöi siinä kaikkia itemeitä ja kaikkia niin kuin papparaset, kuinka se nyt selittää niin kuin. Which immediately is a little bit of a red. Hyvin analysoitu tässä Quinnin videossa. Mutta mä valmiiksi nyt sen pureskelen teille, että Elon Musk, tää on monet pelaajat on nyt ei ole pustanut Elon Muskin tästä pelivideosta. Eli Elon Musk nyt yrittää niinku hypettää täällä, että sillä on oikeasti yhdessä pelimaailman kovimmassa ARPGs, joka on pikkuisen sitten niinku vaikea peli. Mä en ole niin leveli, että mä sitä oisin siinä mitenkään erityisen hyvä, että mä oon sitä kokeillut. Pelasin sitä joskus vuosia sitten Path of Exile 1, ja nyt on tullut tää 2, ja sitä on hypetetty. Elon Musk on muka siinä niinku aivan älyttömän hyvä, että näin, mutta tiedätkö mitä nämä rikkaat ihmiset tekee? Ne ostaa itsellensä jonkun pelaajan, ja se pelaaja pelaa niille heroic-karakterin, ja sitten ne niinku käy pelaamassa ja niinku näin sitä rataa, mutta jos haluat katsoa tämän Quinnin analyysin tästä, niin pääset selville sen, että niin kuin Elon Musk on täys valehtelija. Se valehtelee ihan niin kuin 6-0. Ja niin kuin tämän taktiikkahan on siinä, että se olisi niin kuin sellainen haippi, rento tyyppi, eli luodaan tällaista imagoa hänen tästä tyypistä juurikin tätä, että se on niin hyvä. Se rakentaa raketteja, menee avaruuteen, silloin sähköautoja, silloin sitä, ja sitten kryptomaailmassa vielä hypetetään kaikkia näitä meemikolikkoja, mitä niin kuin Elon Musk sanoo jonkun asian, niin sitten ne yhtäkkiä nousee arvosta. No kryptomaailma on myös vähän semmonen niin kuin hypen uhri. Pelimaailma on hypen uhri. Media on hypen uhri ja hype on huomiota. Eli hype on niinku sellaista huomioenergiaa, mitä niinku on manipuloitu. Se ei ole niinku sellaista normaalia niinku, kaunista huomiota. Kuinka se nyt selittää? Aivan sama, olkaa mitä mieltä haluatte. No mutta tämä Elon Musk, niin se ei ensinnäkään osaa pelata. Se ei ole pelannut edes alkukampanjaa varmastikaan tästä pelistä, niin kuin Quinni sanoo, sun muuta. Tässä on todiste. Tarvitsee kun katsoa tämä video, se on englanniksi, mutta te tuutte ymmärtää. Sitten on toinen video Asmongoldilta näistä hautajaisista. Katsotaan vähän, mitä täällä tapahtuu. Hautajaisissa siellä naureskellaan ja keskustellaan nämä maailman päätteet ja nämä. Oh God. And it's also the fact that ne on kaikki samaa isoa klubia ja sinä et ole osa sitä. Eli nämä on näitä eliittejä. Sitten niin kuin on sellaisia väitteitä. Kattokaapa Trumpin vaimoa tuolla takana. Näkyyköhän tämä nyt tässä? Se näkyy hyvin tuolla toi Melania Trumpi. Niin mä aikoinansa kauan sitten löysin sellaisen niin kuin analyysivideon ja niin kuin näin, niin se kuulemma on mies. Sekin on yksi väite, mutta siihen oli analysoitu nämä leukaperät ja näitä niin kuin tiettyjä juttuja, ja monet näistä on miehiä. Tämäkin nainen, mikä tämän oli, tämä
Irakin sodan sytyttäjä. Vitsi kun nimi muisti, no kuitenkin. Niin tääkin on kuulemma mies ja sitten monien näiden päättäjien niin kuin näitä vaimoja on miehiä ja tää on kuule sellainen teatteriporukka. Ja Trumpi on nyt hypettämässä myös, että bitcoini tulee nousemaan niin valtavasti ja räjähtää, kun se rupeaa laittaa varantoja kryptoihin. Ja sitten mulla on täällä yksi linkki myös, minkä mä haluaisin niin kuin täältä, että bitcoini tuloo menemään niin kuin Euroopassa. Salvador decided to invest in bitcoins for his country. Donald Trump niin kuin 10 päivän päästä niin kuin astuu valtaan ja se menee kovaan. Ja sitten nyt EU-sakin ruvetaan puhumaan, että bitcoinin mennä sun muuta. Ja sitä on bitcoinia on hypetetty. Bitcoini on hyvä. Se on ok. Se on hyvää tekniikkaa, mutta se on vanhaa. Siinä on kuitenkin tämä sisäänrakennettu algoritmi, joka on käänteiseen inflaation perustuva. Eli niin kuin normaalissa fiat-valuutassa, niin siinä on inflaatio, eli sitä painetaan koko ajan lisää, ja se menettää lopulta täysin arvonsa. Ja yleensä fiat-valuuttojen tällainen niin kuin keski-ikä on ollut sellainen niin kuin 100 vuotta, mutta on niitä niin kuin 20 vuoden fiat-valuuttoja ollut näissä tavallaan kehitysmaissa ja tämmöisissä, kun ne on niin korruptoituneita ollut ne poliittiset päättäjät, että ne on painanut sitä rahaa vähän niin kuin, se on lähtenyt vaan niin lujaa lapasesta. Mutta kaikki tavallaan kryptoissa olevat ja tällaiset niin kuin tietää, että niin kuin fiat-valuutat menee vähän niin kuin viemäristä pian alas. Mutta siihen on, siis niin kuin Bitcoin ei välttämättä ole se paras vaihtoehto. Eli niin kuin se on pseudoanonyymi, eli kaikki transaktiot siinä on näkyvissä. Tiedetään, kenellä on mitäkin. Ja sitten kun tulee tämä tekoälyhomma, niin se pystyy skannaamaan internetin läpi ja keräämään kaikki lompakot ja kaikki tiedot sinusta. Paljonko sinulla on mitäkin, mitä sä oot ikinä käyttänyt, mitä sä oot ikinä ostanut. Niin ne on niin kuin näin nopeaa selvillä sen tekoälyn kanssa. Tämä on niin kuin sellainen tulevaisuuden tuleva tapahtuma, joka tulee sitten. Todennäköisesti se tekoäly on jo tuolla, koska yleensä eliitillä on 20 vuotta edellä olevaa teknologiaa käytössä. Ja mikä tämä eliitti on? Ja siihen kuuluu Trumpit, siihen kuuluu Elon Muskit. Elon Muski on tämä, tekee näitä sähköautoja. Ja sitä sanotaan, että sähköauto on esimerkiksi jotenkin niin kuin terveellinen tälle maailmalle ja se pelastaa tätä maailmaa, mutta valitettavasti litiumin louhinta tekee enemmän haittaa luonnolle kuin esimerkiksi niin kuin polttoöljyn tai öljyn siis louhinta tuolta maaperästä. Ja se on vähän sellainen tekopyhä asia, että niin kuin nostetaan itteensä, että minä ajan sähköautolla ja olen niin ilmastotietoinen. Ja tämä ilmastojuttukin, se on skämmi. Tiedättekö, mitä nämä kemikaalivanat sun muut tuolla taivaalla on, mitä sinne levitetään? Ootteko joskus haistanut, kun niitä on ollut siellä ja niin kuin saattanut vähän tuoksahtaakin jonkinlaiselta kemikaalilta ja tämmöisiltä? No, niillä luodaan näitä kaiken maailman tauteja ja niin kuin luontoonkin laitetaan esimerkiksi, heikennetään luonnon niin kuin tällaisia ekosysteemejä ja manipuloidaan säätä ja siinä on niin kuin monia sellaisia aspekteja. Se vaan niin kuin, että mitä ne haluaa levittää sinne sun muuta. Tällä hetkellä myös Kaliforniassa on niin kuin sitten aikamoisia tällaisia tulipaloja ja sekin on ihan taktikoitu aikoinaan, että Kaliforniassa niin kuin nämä palomiehet ja nämä palolaitoksen pääjohto oli tehnyt sellaisia päätöksiä, että ne oli niin kuin ottanut vedet pois näistä paloposteista ja ne ei ole saanut sammutettua niitä tulipaloja siellä. Mitä tämä on? Järjestettyjä juttuja. Lahainassa oli myös sitten, niin kuin oliko se vuosi sitten, oli tämä suuri mettäpalo. Ja siellä näkyi ihan selkeästi, että taivaalta tuli jonkinlaisia tämmöisiä laatsereita, joille ne sitten niin kuin kärrytti. On se mielenkiintoista, että auto palaa tai auto sulaa, mutta sitten puut vieressä on koskemattomia.
Miettikääpä näitä tyypit, miettikääpä näitä. Elikkä sitten kun Elon Muski hypettää näitä rakettejansa, niin me päästään siihen, että mikä se maan muoto oikeasti on ja mitä se rakettiteknologia on. No, kyseessä on juurikin tätä ohjusteknologiaa. Ja nämä on näitä tavallaan mahtinäytöksiä, että heillä on tällaisia ohjuksia ja muutenkin ne on yleensä sellaisia, että taivaan kanteen ammutaan näitä raketteja ja levitetään, koska avaruuttahan ei ole olemassa. Jos olette käynyt Erik Dupein sivuilla ja tutustunut hänen niin kuin, juttuihin, näytetään vielä. Niin, täällä on hyvin tietoa siitä, ja tutkimukset, että pystytte itse, koska tämä tutkimus pitää tehdä sisäisesti. Meidän pitää pois opiskella tämä, että meille on aivopesty koulujärjestelmässä, että niin kuin maa olisi pyöriä ja on avaruus ja laajenee tonne ja siellä on sitä ja tätä ja alienit tuloo ja niin kuin, no joo. Alienikki on semmoinen uusi juttu sitten, mikä todennäköisesti tuloo tässä jossain vaiheessa esille ja ne antaa meille jotain teknologiaa tai jotakin tällaisia. Ihmiskunta on ollut vähän sellaisessa niin kuin tietoisuuden niin kuin suppeuttamistilassa ja nyt me elämme sitä Maua-kalenterin heräämisaikaa, joka alkoi silloin 2012 ja siitä lähti käyntiin tämä tällainen massaherääminen ja nyt se rupeaa eskaloitumaan näiden maailman valheiden myötä ja jokainen ihminen tulee heräämään. Kyllä vain. Ja ne, jotka ei halua herätä ja ne haluaa summistaa silmensä, tekee mitä sanotaan, laittaa niitä rokotteita lisää ja menee niin kuin enemmän ja enemmän näin ja näin, niin niille ei välttämättä käy sitten niin kuin hienosti tai hyvin, kuinka sen sanoo. Mutta siis kaikki tieto tulee niin kuin totuuteen. Monet puhuu, että ne tulee valoon. Minä puhun totuudesta. Ja minä kerron totuudesta asioita. Monet puhuvat valosta. Minulla on myös omanlainen valoenergia itselläni, mutta minä tykkään käyttää sanaa totuus, koska kun yksilö puhuu omasta totuudestaan, hänen valonsa ja hänen auransa niin kuin kasvaa ja hän niin kuin voimistuu ja niin kuin näin. Ja sitten mä haluan tehdä myös sitten niin kuin videoita tulevaisuudessa koulujärjestelmästä, että mulla on ruvennut vähän niin kuin flippaamaan pää siihen, että mun omat lapset on niin kuin kotikoulussa ja mä yritän heitä kouluttaa sitten järkevästi. Ja kotikoulusta sen verran, että lapset oppii kuulkaa pikkuisen nopeasti. Esimerkiksi mä analysoin sen asian tuossa laskelmoin, että niinku tällaiset vuoden opit pystyy opettaa lapselle kuukaudessa, jos se on motivoitunut siihen ja sitä oikeasti kiinnostaa se asia. Mutta koulujärjestelmä on luotu myös sille, että siellä on niin paljon lapsia, ja sitten niitä opetetaan sellaista hidasta tahtia, vähän sitä, vähän tätä ja sieltä sun täältä, mutta niille ei opeteta niinku pääasiallisesti niinku koko totuutta, koko niinku asia, että sekoitetaan pää opettamalla pikkusen kaikkea ja sitten sinne laitetaan höysteinä kaikkia avaruusplaneettajuttuja, dinosauruksia, niitäkään ei ole kuulkaa ollut olemassa. Käykää täällä Erik Dupein sivuilla ja putsakkaa päänne kaikesta bullshitista ja sitten täällä on hyviä terveysohjeita sun muuta. Sitten te voitte mennä totta kai tänne mun omille sivuille nostatool.com/fi ja täältä te pystytte sitten niin kuin nostamaan sen teidän oman tietoisuutenne uuteen tasoon. Ja tää on niin kuin suomalaisille tehty ja yksinkertaisia ohjeita, kuka on mikä, miten ja mitenkä niin kuin voi nousta sitten tähän tietoisuuteen. Täällä on tällaiset simppelit ohjeet tähän. Ja tämä maailma on suuressa muutoksessa, suuria asioita tapahtuu ja kannattaa ottaa nyt asiat haltuun. Kryptovaluutoista haluan sanoa sen verran, että kannattaa mennä sellaisiin security tai tällaisiin salakryptoihin, koska tämä tekoäly tulee ja nyt on niin paljon näitä tekoälyagentteja. Tällaisia AI-agenteiksi kutsutaan tämmöisiä, niin kuin, joita jokainen yksilö voi ohjelmoida, niin nämä on niin kuin nousemassa tällä hetkellä, mutta sitten tulee myös nämä eliitin omat tämmöiset
työkalut ja ne rupeaa keräämään tietoja sitten, kellä on niitä kryptoja ja sitten tällaisia kryptoyksilöitä saatetaan poimia jollain tavalla tai muuta vastaavaa tai he tulevat kohteiksi ja heitä yritetään hakkeroida. Ja tällaiset security-kryptovaluutta lohkoketjut ja niistä mä puhun enemmän näistä lohkoketjuasioista sitten täällä mun englanninkielisellä puolella, että mä siirryn myös niin kuin englannin kielelle ja täällä olen itse tekoälyllä tehnyt tämmöisiä hienoja tarinoita henkisyydestä, vanhoista tarinoista, mikä oli Väinämöinen, mikä on joulupukki, miksi lehmä on esimerkiksi ollut pyhä, kaikkia tämmöisiä hauskoja tarinoita. Minä itse olen tämmöinen niin kuin henkinen yksilö. Ja täällä on esimerkiksi minun pitkä keskustelu tekoälyn kanssa sanasta sanaan kirjoitettu, että mitenkä minä hänen kanssa kommunikoin. Ja te voitte tästä ottaa vähän itse myös vinkkiä, kuinka tätä ChatGPT:tä esimerkiksi GPT:tä voi käyttää. Ja kuinka sen kanssa voi kommunikoida. Mutta muistakaa myös, että se ChatGPT on semmoinen, että se tieto, mitä sä keskustelet sen kanssa, niin saattaa mennä myös sitten jollekin tonne. Että älkää nyt aivan henkilökohtaisia asioita, ne kuitenkaan siellä sitten kyselkö. Ja tässä oli tällainen pikabriefi ja kaikkia, mitä mä niinku haluaisin kertoa. Minulla on paljon tietoa, minä olen ollut internetissä siitä ajasta lähtien, kun se aukesi. 12-vuotiaasta itse olen ja olen tällainen vanha mies jo tällä hetkellä, että mutta pääasiassa tykkään shamanismista ja olen itse samanityöskentelijä ja parannan ihmisiä tällaisilla niin kuin joikaustoimilla. Ja sieltä sivuilta myös löytyy yhteystiedot, että jos teillä on mielenterveysongelmia, vaivaa, tämmöisiä näin, niin minä voin niitä vinkkejä myös jakaa jatkossa. Mutta tässä oli tällainen pikainen briefi tähän, että kuinka niin kuin Elon Musk on tällainen niin kuin, eliitin implementoitu agentti, samoin kuin Obamakin oli tällainen niin kuin agentti CIAlta tai jostain tuolta, who knows, mutta tsemppiä kaikille. Mä tiedän, nämä tuli nopeassa ripulissa ja kaikki on silleen, että toi on aivan hullu, mutta niinhän sitä pitää ollakin pikkasen hullu, että tässä maailmassa selviää. Sitähän kaikki niinku pelkää. Sehän se hulluus onkin, että kun ihmiset pelkää sitä totuutta itseään sen takia, koska se vaikuttaa niin hullulta ja mahdottomalta, kun sitä aivopesua ja bullshittia on sinne yksilöihin syötetty niin älyttömät määrät, että sieltä on niin hankala lähteä sitä tietoa keräämään, mutta ei mitään hätää. Täällä on nämä nettisivut, joista voi lähteä sitten alkuun ja suosittelen niin kuin ihan sellaista henkistä kasvua. Ja siellä on myös tällaisia spirituaalista sodankäyntiä vasten olevia pieniä vinkkejä symbolien käytöstä, symboleja, mistä niin kuin on hyvä aloittaa. Nämä on perussymboleja, perussuojasymboleita, käyttäkää vaikka hannun vaakkunaa oven pieleen niin kuin ennen on käytetty ja sitten sitä rataa. Sitten mä halusin vielä loppuun tämän asian mainita, että myös ristinusko on tämmöinen niin kuin yhteiskuntaan tuotu uskomusjärjestelmä, jolla juutalaiset yrittävät hallita maailmaa, samoin kuin muslimien nämä kaikki luojan sanat, mitkä on kirjoitettu ylös, on sellaista, että sillä yritetään vaikuttaa muihin. Mutta kun suomalaisen ei tarvitse sanoa yhtään mitään, se vaan pitää mennä mettähän istuskelemaan kiven tai kannon päälle. Pitää suunsa kiinni, olla hiljaa, hengitellä, laittaa vaikka silmät kiinni. Istuskella siellä, kuunnella lintujen laulua ja nautiskella siitä olosta siellä metsässä. Silloin suomalaisen ihmisen sisältä herää jokin suurempi asia, joka rauhoittaa häntä, joka antaa hänelle tietoa. Ja sitten meidän samaanien niin kuin, tavallaan
jotka ovat asioita opiskelleet, he pystyvät kommunikoimaan tietynlaisten metsän henkien kanssa. Niin kuin meidän entisaikojen esi-isät, jotka niin kuin uskoivat paljon metsän henkiin. Puilla oli omansa ja järvissä oli omansa ja heidän kanssaan niin kuin kommunikoitiin, eläimien kanssa kommunikoitiin. Pyhä lehmä, eläimet olivat lemmikkejä, nykyään lehmätkin ovat vankiloissa ja niistä tehdään makkaraa. Näitä asioita kannattaa miettiä. Tarvitseeko ihmisen syödä niin paljon lihaa, mitä se syö tänä päivänä? Nämä on kaikki valintoja. Muistakaa se, kaikki on valintaa ja sinä voit itse valita, mitä sinä teet elämälläsi. Ja tsemppiä kaikkeen. Minulle voi myös lahjoittaa tänne. Mä ihan harrastusmielessä on tämmöiset sivut joskus väsännyt ja vähän niitä päivitellyt tässä ja sitä rataa, että minä en rahaa keneltäkään niin kuin pyytele. Minä annan oppiani ilmaiseksi ja tätäkin tietoa, mitä tänne YouTubeen laitan, niin ihan ilmaiseksi. Ja mä vaan haluan antaa apua eksyneille, koska minä itsekin olin aika syvällä tuolla eksyneisyydessä, pimeydessä ja sieltä sitten kapusin pikkuhiljaa ylös ja siihen auttoi kaikista eniten se, että niin kuin rupeaa kumittamaan sen opetetun propagandan ja opettelee niitä uusia asioita tai totuuksia, vanhoja totuuksia, jotka on niin kuin sitä totuutta, miten tämä maailma toimii, mitä täällä maailmassa on ja mikä on se oikea suunta, mihinkä ihmiskunnan tulisi mennä. Eli yhdistyä jälleen luonnon kanssa. Mutta nämä älykaupungit sun muut, mitä nyt rupeaa tulemaan, niin ei ole se oikea suunta. Mutta siihenhän sitten niin kuin kaikki tämmöiset foliopäät onkin jo valmistautunut ja he ovat kaupungeista muuttaneet sivummalle ja heillä todennäköisesti on omat viljelykset, viljelevät omaa ruokaa, juovat lähteestä vettä ja on hyvät ja terveet elämäntavat. Koska puhdas vesi on myös tärkeää kehon puhdistuksessa ja kaikkia muita vinkkejä myös ja niitä löytyy täältä sivuilta. Kuinka sitä kehoa puhdistetaan ja se, että niin kuin kaikki puhdistusmetodit, ne on ilmaisia. Ei tarvitse hakea apteekista yhtään mitään lääkkeitä. Aktiivihiili on ehkä yksi tärkein, mitä apteekista voisi hakea, ja sillä saa puhdistettua näitä kemikaaleja kehosta, jos on rokotejuttuja tai tämmöisiä lääkejäämiä, tai sitten on liikaa juonut esimerkiksi Coca-Colaa tai on näitä E-koodeja pistellyt menemään, niin sillä saa sitten ne irtoamaan. Eli se aktiivihiili imee itseensä myrkkyjä ja sitten se tulee toisesta päästä pihalle. Tsemppiä kaikille, rakkautta, rauhaa ja toivottavasti tietoisuus pitää meistä kaikista hyvän huolen. Tiedän, että se pitää meistä huolen. Luoja on kaikkialla, se on myös sinussa. Ja tämä oli tällainen pikainen video, mihinkä tuli tällainen puheripulilla aika paljon asiaa, mutta ei mitään. Tämmöistä täällä kanavalla on ja tää kaikki lähti nyt vaan improlla käyntiin tälleen tosta videosta, minkä mä näin ja halusin jotenkin nyt niinku tehdä videon ja jakaa tätä. Mutta ei mitään. Hyvää päivän jatkoa ja tsemppiä kaikille. Moi!